Heippa teille kaikille näin videon välityksellä. Ja jos kaikki on mennyt suunnilleen suunnitelmien mukaisesti, niin mä oon tällä hetkellä jossain ilmatilassa Budapestin ja Pirkkaan lentokentän välillä. Siinä siis syy, miksi olen läsnä, mutta en paikalla. Salem House Band. Tää SHB on mulle rakas ja tärkeä asia. Ja se on projekti, joka aloitettiin yhdessä noin 10 vuotta sitten tai ehkä ylikin. Ja nyt se on ottanut siivet alle ja siitä on tullut jotain ainutlaatuista ja ihmeellistä. Ja SHB on tänä päivänä yksi seurakuntamme varustajista ja opettajista. Tämä musiikki, jota te soitatte, vie meidät lähelle Jumalaa, polvistumaan ristin juurelle sekä toisaalta riemuitsemaan täysillä voitosta, minkä Jeesus on ristillä saavuttanut. Henkilökohtaisesti SHB on jotenkin vaan yksi suurimmista ihmeistä. Ja on ollut mahtavaa kuulla ja nähdä, kuinka monet munkin runoilmat on herätetty henkiin. Ja hommahan lähti liikkeelle jotenkin tosi yksinkertaisen ajatuksen. Niinalla soi melodiat päässä ja mulla oli kuulemma sitten jotakin tekstejä pöytälaatikossa. Niinpä Niina otti arkaillen yhteyttä ja pyysi saa lueskella mun tekstejä, koska siis hänhän ei mitenkään eikä milloinkaan kykenisi itse tuottamaan mitään tekstejä. Näin syntyi ensimmäiset laulut. Ja mä haluan nyt oikeastaan nostaa 2 upeaa alkuvuosien yhteistyön tulosta. Ensinnäkin laulu Kuinka kauan, jonka teksti syntyi Raamatun äärellä, kun ihmettelin ja tuskailin toisaalta Raamatun todellisuutta ja omaa arkeani, kun en löytänyt niistä paljonkaan samankaltaisuutta. Ja siitä nousi tämmöinen rukous, että kuinka kauan vielä, kuinka kauan pitää odottaa, että Pyhän Hengen voima ilmestyy meidän keskellä. Ja toisaalta kuinka kauan vielä, että Jeesus saapuu kirkkaudessaan. Ja täytyy sanoa, että kun Niina ensimmäisen kerran soitti ja laulu tämän biisin, niin mä olin hämilläni, innoissani ja palakurkussa. Kuinka joku olikaan osannut vangita noiden sanojen takana olleet tunteet säveliksi. Se oli mahtavaa. Sitten toinen on laulu, johon Elli on tehnyt sävelen. Tule minulle rakkaaksi. Tämän laulun sanoista saa ja pitää kiittää myös Elliä, koska tässä hän on yhdistänyt 2 eri runopätkän sanat yhdeksi kokonaisuudeksi. Laulusta ja sen sävelistä soi jotenkin kaipaus päästä lähelle Jeesusta. Ja täytyy sanoa, että mä en enää tunnista omia sanojani tuosta laulusta, koska Elli teki siitä omansa ja se on alkuperäisiä runoelmia paljon paremmin. No sitten suurmestari Osku. Hän on tehnyt siis juuri tässä laulussa aivan upeaa studio- ja sovitustyötä ja saanut siitä jotenkin vielä enemmän jotain sitä, mitä se laulu henkii. Hyvä Osku. No, entäs tätä nykyään? Mun rooli on housebandissa olla lähinnä hoitamassa lapsia silloin, kun vaimo keikkailee ja tsempata bändiä. Ja täytyy sanoa, että mä oon todella iloinen ja ylpeä tästä nykyisestä roolistani. Levyltä näkyy upealla tavalla semmoisia kasvutarinoita sekä yksilöhenkilöiden että koko bändin. Ja täytyyhän sanoa, että kyllähän esimerkiksi Niina on nykyään semmoinen varsinainen komppi-sanotus, sävellyskone. Ja toisaalta Tanja, jonka oma tuotanto kasvaa. Ja täytyy sanoa, että sun sydämeltä nousee tosi upeita kappaleita. Esimerkiksi Anna anteeksi on mun yksi ehdoton suosikki. No vielä mainittakoon Osku, koska se esimerkiksi Lunta valkeammaksi, Niinan biisi, niin kyllä siinä niin kuin se Oskun taituruus jotenkin tulee. Oikeastaan se on maistiainen siitä, mitä mä uskon, että siellä on tulossa. Hienoa. Mutta nämä ihmiset, Salem House Band, ne ei ole vaan joku bändi ja porukka, joka välillä on tuolla lavalla ja tekee jotain.
vaan ne on osa minua, osa perhettä, osa historiaa ja toivottavasti osa tulevaisuutta. Mä oon kasvanut teidän kanssa. Poikien kanssa on pelattu lätkää ja tehty monenmoista, josta ei nyt kannata lasten takia edes mainita. Jake, Osku, Jukka, te olette käsittämättömän upeita tyyppejä. Te olette mun veljiä. Ja vaimo, sä olet mulle rakas. Joten kiitos paljon. Viettäkää hyvä, rento ilta ja nauttikaa. Te olette kaikki sen ansanneet ja paljon enemmänkin. Moi moi!